Электризатор исправила задано. Sabes tu que какой душа? Mutta valitettavasti. Toivottavasti nyt ainakin näitte, minkälaisen väriloistoon tuo moskeija näin illan tullen laitetaan. Eli yleensä moskeija, tämä islaminuskoisten pyhä rukoushuone, niin korostetaan tällaisella vihreällä valolla aina illan tullen. Eli vihreän värin ajatellaan olleen Allahin lempiväri sekä se on myöskin toivon ja uskon väri täällä Egyptissä. Sulhasalle kuuluu myöskin sitten vastata morsiusrahasta eli maarista. Tämä maar yleensä vastaa yhden huoneen huonekaluja. Hänen tulee myöskin vastata häälahjasta eli shapkasta, jonka tulee sitten olla morsiamalle kultaa.